Ciao, meikäläinen Oets, ja tervetuloa uuden Hunger Games-videon pariin. Tällä kertaa me pelaillaan Lava-mapissa, ja pelaillaan tosiaan yksin. Mappina toimii tosiaan Breeze Island, ja täällä ei onneksi ole kittejä, ja me otetaan toi chesti tosta. Mitä mä osoittelen itse asiassa? Nyt ei näytä kovin moni menevän näillä chesteillä, joten me saadaan varmaan aika hyvinkin kamaa. Tyyppejä! Nope. Mä en halua tässä alussa fightailla ollenkaan. Mä en tykkää tommosesta farmikillaamisesta. Kyllä mä sit, jos mä saan niinku hyvää kamaa esimerkiksi nyt, mä oisin ollut yhtään valmis siihen, että saa hyvää kamaa ja aseen, niin mä oisin lähtenyt tappamaan kyllä. Myönnettäköön sen verta. Ja nyt meillä puuttuu enää housut. Ja Rodi. Ja Bobby itseasiassa. Nyt meillä on itseasiassa jo miekkaakin. Iron miekkaankin tarvikkeita. Jees. Oi vitsi. Okei, nyt on Iron miekkaan tarvikkeita. Äsken ei vielä ollut ihan. Joo, mulla on CPS-mode ja koordinaattimode ja nyt mulla on toi, mikä toi on? Armor hoodie ja sit mulla on kanssa toi, mikä toi on? FPS-modia ja yes. Nyt oli hyvä chesti. Kaikki mitä me tarvittiin niin tuli sieltä. Mä saan oikeesti jotain niinku kohti jonkun Iron Chest Baitin tehty jollekin kaverille. Kun mulla ei kavereita, joten se on aika turhaa. Mut joo, mennään tekemään tuota miekka meille tästä. Päästään midiin. Mä kyllä todellakin haluisin tommosen. Mitä nää nykynuoret kutsuu tota? Mä haluisin timanttimiekan ja sitten mä haluisin kans ton Rodin, mutta enhän mä tietenkään saa kummakaan. No, katsotaan jos löytyy joku chesti matkalla sinne. Kotiinpä toi näyttää ihan Bubble Chestilta. Tai sitten toi. Ja toi. Kaikki chestit näyttää tosi lupaavilla. Okei, jes, Rodi. Okei, mä en saa sitä tosta. Hohoja. Okei, mä en oo välttämättä itseasiassa, mä voisin lähteä itseasiassa sittenkin. Mennä sanoa, että mä en oo todellakaan lähes parkkourailla ja pomppia tänne, mutta näköjään onkin. Aha. No se mun suunnitelma siitä, että älä syty tuleen vähän pissi just, mut sieltä ei tullut mitään hyvää. Joka ei sinänsä yllättänyt. Jos tuolta tulisi vaikka tommonen timanttimiekka. Tai timantti. Ei se. Jes. En kuollu. Nyt mennään midi ja katsotaan, että onko siellä tyyppejä. Ja täällä ei tuskin itse asiassa täällä ollaan kaikkia chestejä otettu, kun oli niin niinku tyhjä alku. Kaikki oikeastaan vaan hajaantui heti, niin voisin koittaa, että jos mä saisin tästä vähän timanttia. Luotan ton bovin itse asiassa tuolta, koska joku voi haluta käyttää sitä ja mä en halua, että ihmiset tulee käyttää mua vastaan bovia. Koska mä haluan käyttää sitä niitä vastaan. No, mut joo, 5 pelaajaa elossa, toivottavasti sitä ei mikään viiden tiimi. Oh god. Koputa puuta. Mulla ei oo puuta mun huoneessa, ei kumpas. Ai, nyt mä koputin puuta. Nyt mä toivon, että ne oli. Okei. Okei. Niin mä vähän muistelenkin. Turha toivo. Mä en tiedä yhtään mistä tyyppejä. Niinku en osaa yhtään sanoa. Mä vaan seikkailen täällä ja toivon, että mä löytäisin jonkun. Katos, pevkulle kaen tiimi. Team of two.
App, app. Ne ei tajunnut, että mä sen kaapleen tossa välissä varmaan. Okei, okay. Half a heart. Mä en tiedä miten mä annoin niitten päästä noin lähelle mun tappamista, mutta niin tapahtui. Mä oon pahoillani ihmiset, jos mä petin teidän oletukset. Siitä, että mä oon hyvä pelaamaan. Okei, okay, meidän pakko päästä midiin craftaamaan ja vähän arroveita ja timanttimiekka. Koska otherwise I'm pretty much dead. Sinne muutu keppeen voisi ottaakin. Okei, okay, ennen kuin luullut niistäkin toi mua arroveiden saante. Hoi joo. Kyllä mä tiesin, että mä olisin voinut tappaa sen tossa, mutta... Ehkä mä käyn täällä ja tapaan sen, nyt. Mä en kyllä kauhean loviks halua itteeni. Mä vähän sain sitä lovimmaksi. Okei, okay, katsotaan mitä te käy. Mä oon... Pidän tätä suurempana uhkana. Se tap... Se vei melkein mun tapon. Haha! Lol. Ihan sama mitä sä teet, niin mä saan lyö niin suu. Jes, se oli siinä. Noniin, GG, kiitti kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, heittäkää tykkästä. Tilatkaa kanavassa niin, että on vielä tehnyt. Mut me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao. Ciao. I'm EtsimCPP and welcome back to another video. So, I'm sorry for speaking English, I don't know why I'm doing this, but I was wondering if it was a good idea to speak English on the other half of the video, just because I'm like... Oh my god, he's gonna hit me. I knew it. But anyway, I was wondering if it was a good idea just because, like, you know, I would get more viewers if I did some English videos, and I thought it was kind of a funny idea to try it, to speak English, I mean, and I think it fits me quite well. For the reason for the reason for the doubleheader itself is like oh my god, I'm stuttering in words. Oh god, this is bad. This is real bad. So the reason why I'm doing this doubleheader thing, first was like to experience how it was like just do two matches in one video, and I quite like it. Like, it makes the videos longer and more enjoyable, I think. And just, there's more to watch. Like, for me, I like the YouTuber more than the just the games. And I just like hearing them voices when I'm, like, playing myself. For example, I like watching Huawei while I play MCSG and survival games in general. So yeah, it's my personal preference, so I'm trying it. And the other topic is, why the freak are you speaking English when you can't even pronounce one word right? So the reason is quite simple. I have no clue. I actually have no clue why I'm doing this to myself. Oh god, there's a
there's a person, and I don't like many persons. So, this is not good. This is not good. Oh god. Ow! Freak nuggets. I'm running away. Just like the old times. Oh, freak. Whoa. Well, I'm bad. I'm officially bad at this video game. Should I like boost spam him a bit? Whoa. First hit. Yeah, I'm winning this fight. Oh my god, I'm tryharding so much. Yeah, ka ka ka! Katniss, boys! Yeah, I stole that from Huawei, but I feel obligated to do that just because he's not doing videos anymore about Minecraft. So, yeah, I gave myself a permission to use that phrase in my own videos. I know it kind of sounds selfish, yeah, but permission is permission. What can you do? I feel like my English is getting better the more I speak. Like, now I don't feel like so awkward speaking it. And I think it's getting better. But I'm very sorry about the background noises on the last match. I don't know why, but my sister started yelling their lungs out. Just when I started recording and... God dang that combo! Combo, bitches! I just freaking burned him. Oh god, that was good. Yeah. But anyway, I hope you enjoyed this video. And leave a like and comment. And most certainly subscribe. Because I need more viewers. Oh my god. The amount of uses is like minus 170. So I don't think that Flinders still is working anymore. And sorry for my slow PC. I don't know what's wrong. But every time when I change the lobby, it freezes like this. My FPS is 0. And then it starts working perfectly again. I don't know what's wrong. I tried to fix it. I restarted my computer, Minecraft, everything, but it just doesn't work. But I hope you liked this video, leave a comment, subscribe and like and everything like that, and see you in the next one. Bye.